Aamuauringon valossa 60 metriä Pariisin yläpuolella kävelee ylellisiin kaftaaneihin ja kirjailtuihin iltapukuihin sonnustautuneita malleja. Ikoninen Eiffeltorni on toiminut elokuvien ja musiikkivideoiden näyttämönä, mutta tänään täällä nähtiin ensimmäistä kertaa muotinäytöksen Catwalk. Kaksisuuntaisen lasisen catwalkin rakentaminen Eiffeltornin ensimmäiselle tasanteelle kesti kaikkiaan 3 kuukautta. Projektin taustalla on 27-vuotias malli- ja muotivaikuttaja Jessica Min Ahn, joka on järjestänyt muotinäytöksiä aiemmin muun muassa Lontoon Tower Bridgeissä ja Yhdysvaltain Grand Canyonissa. I've seen a lot of fashion shows all around the world and sometimes they are quite repeated and I want to bring something interesting and new. So combining it with great architecture, for example, with very exotic venue, just make fashion shine a little bit brighter, I think. Min Ahn on ennen kaikkea terävä bisnesnainen, joka yhdistää näytöksissään valmisvaatteita haute coutureen ja antaa näkyvyyttä nousevien talouksien suunnittelijoille. Yksi heistä on intialainen Shilpa Reddy, jonka paikallista käsityöperinnettä hyödyntävät luomukset ovat monen Bollywood-tähden suosiossa. If you see in India, every 200 kilometers there's a different kind of weave, there's a different kind of fabric, there are different artisans. So now is the time people are looking at India because it's got so much to offer. A lot more Indian designers are showing in Paris. Eurooppalaisilla näytöslavoilla nähtäneen tulevaisuudessa myös yhä enemmän arabimaista tulevia suunnittelijoita, kuten tämä bahrainilainen äiti-tytär parivaljakko.